Oletko pohtinut joskus itse sitä, että mitä tämä meidän todellisuus on ja mitä tämä kaikki on ja mikä on se oma rooli, tehtävä tässä kaikessa? Mä luulen, että me kaikki ollaan jossain vaiheessa pohdittu näitä kysymyksiä ja mietitty sitä, että mitä tämä kaikki on, mikä se meidän oma paikka täällä on. Mä tulen tänään kertomaan siitä meidän tavallaan tämän todellisuuden ja meidän itsemme ja hyvinvoinnin yhteydestä. Se, että miten me nähdään tämä meidän todellisuus, sillä on myös vaikutus ja tavallaan yhteys siihen, että miten me nähdään meidän itsemme. Ja oikeastaan me ollaan itse merkityksellisiä tämän meidän todellisuuden luojia. Ja me oikeastaan myös luodaan sitä meidän hyvinvointia ykseydestä käsin. Ja tästä me tullaan tänään puhumaan. Mä oon tosiaan itse pienestä pitäen pohtinut semmoisia syvällisiä kysymyksiä ja miettinyt sitä, että mitä tämä kaikki oikein on. Ja minkä takia mä näen asiat niin kuin mä näen, miksi mä koen nämä asiat näin. Ja ihan pienestä pitäen miettinyt ja pohtinut näitä. Ja silloin kun mä opin lukemaan, mä aloin oppia tavallaan eri maailmoja kanssa näiden kirjojen kautta. Semmoisia asioita, mitkä tavallaan lähti avaamaan ja mietityttämään vielä enemmän sitä, mitä tämä on. Mä pohdin, että ehkä kun mä kasvan aikuiseksi ja isommaksi, niin mä saan, että aikuiset tietää, miten tämä kaikki on. Ja ehkä jossain vaiheessa mä saan myös semmoisen kirjan, mihin on kirjoitettu tämä kaikki, että mitä tämä on ja minkä takia me eletään tätä elämää täällä. No eihän sitä kirjaa ole sitten tullut ja tarvinnut tavallaan hakea vastauksia kanssa eri suunnista ja miettiä sitä, että mitä tämä on. Ja yhtenä aikaan mä kanssa pohdin sitä, että ehkä oikeastaan voisi löytyä niitä vastauksia kanssa eri kulttuurien ja tieteen kautta ja kiinnostuin kanssa fysiikasta, koska sieltähän voisi ajatella löytää vastauksia, ehkä joku teoria, joka selittäisi tätä kaikkea. Mä itse tosiaan olen väitellyt kvanttifysiikkaan liittyen, mun väitöskirja oli kvanttifysiikkaa. Ja kvanttifysiikka itse asiassa kertookin meidän todellisuudesta tosi mielenkiintoisia asioita. No oikeastaan kaikki tämä, se että me täällä on tämä kaikki tekniikka meidän ympärillä, kaikki puhelimet ja tietokoneet ja internet, kaikki ne oikeastaan kertoo meidän todellisuudesta. Oikeastaan kaikki nämä sovellukset perustuu sinne kvanttifysiikkaan. Ja se, että ne on mullistanut meidän maailman. Mutta se, mitä ei oikeastaan ole tapahtunut, se ei ole mullistanut vielä meidän ajattelua. Tämä kaikki oikeastaan pohjaa kuitenkin sinne kvanttifysiikkaan, mutta sitä ei täysin ymmärretä. Ja moni tutkija sanookin, että tavallaan se kvanttifysiikan maailma, me ei ymmärretä, mitä se todella meille tarkoittaa. Ja sitä mä tulen tänään kertomaan myös siitä. Ja pohjimmiltaan oikeastaan se kvanttifysiikka tarkoittaa just tätä, että kvanttifysiikka on luotu selittämään meidän atomien ja hiukkasten maailmaa, meidän materiaalista maailmaa, mitä tämä kaikki on. Ja sieltä löytyy oikeastaan, kun tutkitaan näitä atomia ja hiukkasta ja niiden käyttäytymistä, niin tavallaan paljastuu se, että me ollaan kaikki oikeastaan tätä yhtä ja samaa energiaa, informaatiota. Eli oikeastaan edes se, että mihin vaikka minä päätyn ja mistä joku toinen alkaa, niin sitä ei voi erottaa siellä hiukkasten tasolla. Et kaikki on sitä energiaa ja tämä kaikki on oikeastaan tässä tilassakin, me ollaan semmoisessa energiameressä. Ja kun jotakin laitetaan liikkeelle, se näkyy meissä kaikissa. Et me luodaan tähän tilaan semmoinen oma energiameri. Ja me ollaan sitä samaa informaatiota, energiaa. Ja oikeastaan kaikki, koko ajan me ollaan sekä tässä energiameressä että tässä meidän klassisen maailman, miten me nähdään arjen tasolla tämä meidän todellisuus. Eli nämä molemmat todellisuudet on koko ajan voimassa samaan aikaan. On se energiataso ja sitten on tämä meidän arjen taso, miten me nähdään ne asiat. Ja mehän ollaan totuttu, että me eletään tavallaan semmoisena, että me hallitaan tavallaan tätä meidän kokonaisuutta, että me ollaan ajatus ehkä siellä meidän tieteellisen materialismin, joka on tämä vallitseva ajatus meidän maailmassa tällä hetkellä, niin sen mukaan ajatus on, että me ollaan erillisiä. Mutta se, mitä oikeastaan, minne tämä kvanttifysiikan maailma oikeastaan johtaakin, on se, että me ollaankin kaikki sen mukaan yhtä ja sitä samaa energiaa. Ja se on jo yksi semmoinen, mikä pitäisi muuttaa tätä meidän ajattelua. Mutta se oikeastaan, kun mennään vielä syvällisemmin siihen, että miten me itse oikeastaan näytään tässä kaikessa, on se, että paljastuu, että jopa meidän havainto voi muuttaa tätä meidän todellisuutta.
Eli se, että tähän kuvaan itse asiassa, siihen kiteytyy yksi tärkeä kvanttifysiikan sanoma. Että se, että me ei ehkä koskaan voida tavoittaa sitä, mikä on sitä todella sitä meidän objektiivista todellisuutta, vaan kun me havaitaan asioita, niin me vaikutetaan kanssa itse niihin, mitä me sieltä löydetään. Esimerkiksi kvanttifysiikassa on semmoinen ilmiö kuin kvanttiseno-ilmiö. Ja se tarkoittaa sitä, että on radioaktiivinen hiukkanen, sillä on tietty puoliintumisaika. Mutta jos me vahditaan sitä radioaktiivista hiukkasta, niin se ei koskaan hajoa. Et sitä voidaan vahtia ihan, kuitenkin me tiedetään, että sillä on se puoliintumisaika. Mutta jos me vahditaan sitä, niin se tavallaan jäätyy paikalleen. Et koko ajan se on sama tilanne, että se ei hajoa. Ja se on itse asiassa just tämä sama asia, että me tavoitetaan se vain tietyssä tilassa ja me ei tiedetä siitä objektiivista todellisuudesta oikeasti ollenkaan mitään. Mutta tämä on niin kuin hämmästyttävä asia ja tämä on oikeastaan semmoinen, mitä sitten monet kvanttifyysikot ja muut tutkijat on pohtinut, että miten tämä oikeastaan tarkoittaa, ja on monia eri tulkintoja sitten tälle kvanttifysiikan maailmalle ajattelulle, että miten voisi sovittaa sitä tänne meidän arjen tason maailmaan, että mitä se todella tarkoittaa ja miten meidän pitäisi elää tämän mukaan. No näkyy, että niin kuin sillä meidän vaikutuksella, meillä yksittäisillä tarkastelijoilla tai meidän todellisuuden tarkastelijoilla on iso vaikutus. Ja itse asiassa tämäkin, että me kaikki niin kuin tavallaan nähdään se, mitä me ollaan valmiita näkemään. Et meillä on tietty tapa, miten me katsotaan asioita, ja on tietty maailma, mihin me ollaan opittu. Ja me nähdään esimerkiksi tuommoinen yksinkertainen kappale, tuossa toi sylinteri, tuommoinen lasin näköinen kappale. Jos sä tarkastelet sitä toisesta suunnasta, se näyttää pallolta, ja toisesta suunnasta se näyttää neliöltä tai suorakulmiolta. Ja tässäkin niin kuin tavallaan se ajatus, että jos sä tarkastelet toisesta suunnasta, sä voit olla täysin varma, että se on se pallo. Ja kun toinen sanoo, että tämä on neliö, niin sä ei todellakaan ole. Ja tällaisia asioita tämä on vain yksinkertaistettu, mutta tällaisia asioita meidän maailmassa tapahtuu koko ajan. Että me muodostetaan semmoinen malli asioista, minkä mukaan me eletään. Ja sitten toinen malli, joka voisi olla ihan täysin kertoa niin kuin tavallaan vastaavasta tilanteesta, niin me ei osata ehkä nähdä sitä, ja totuus voi olla jotain ihan muuta. Ja tällaisia on oikeastaan niin kuin tieteessäkin ihan valtavasti, että on kautta aikoja niin kuin on paljon semmoisia, että on tietty vallitseva tapa ajatella asioista, ja sitten tulee jotakin uutta, mutta sitä ajatellaan, että tämä ei sovi tähän. Niin kuin vaikka ehkä, semmoinen yleisin, mikä ehkä usein muistetaan, on vaikka Galileo Galilein se, että siirryttiin ajatuksesta, että ei meillä olekaan maakeskinen ajattelu, vaan että onkin aurinkokeskinen. Mutta tällaista on yhä vieläkin meidän maailmassa, että ei ole vieläkään niin kuin ajatukset tavallaan muuttunut siihen tästä eteenpäin. Miten mä itse olen miettinyt tätä, mitä enemmän on tutustunut sinne ja mennyt sinne kvanttifysiikan ja tieteen maailmaan ja hakenut sieltä vastauksia, niin tavallaan nämä asiat ovat jotenkin niin mullistavia ja jopa niillä meidän ajatuksilla ja tunteilla on vaikutusta siihen meidän todellisuuteen. Ja me oikeastaan voi sanoa jopa, että me luodaan se meidän todellisuus. Ja tässä on oikeastaan, tavallaan meidän pitäisi muuttaa se meidän ajattelu kokonaan siihen suuntaan, että tavallaan tämä meidän materiaalinen maailma ei ole se, mihin meidän pitäisi kiinnittyä, vaan oikeastaan se, mikä on siellä taustalla. Niin kuin nuo kokeet vaikka kvanttifysiikasta, ne osoittaa sen, että me luodaan sitä, meidän havainto luo sen, mitä me sieltä löydetään. Ja viime kädessä on oikeastaan se meidän tietoisuus, joka on siellä kaiken taustalla. Eli meidän pitäisikin viedä enemmän huomioon sinne, miten me päästään käsiksi siihen tietoisuuden tasoon ja tavallaan semmoiseen informaatioon ja tavallaan, että luodaan sitä todellisuutta semmoiseen muotoon, joka tuntuu, että me tarvitaan. Niin kuin meidän ajatukset ja tunteet on ne, joka todella vie siihen suuntaan. Ja tällaisia esimerkkejä kanssa niitä on olemassa paljon, erilaisia tutkimuksia, missä on tutkittu myös sitä, että miten todella meidän ajatukset ja tunteet vaikuttaa ja jopa luo sitä todellista ja jopa vaikuttaa meidän fyysiseen maailmaan. Esimerkiksi Princetonin yliopistossa siellä oli tämmöinen PR-laboratorio ja siellä tehtiin tosiaan 30 vuoden ajan kerättiin tutkimusdataa, satunnaislukugeneraattorien dataa. Ja tämä data oikeastaan osoittaa, että kun tapahtui jotain isompia tapahtumia maapallolla,
jotakin muuttui, että ihmisten ajattelu muuttui, niin tässä datassa näkyy heti se muutos. Ja tämä osoittaa oikeastaan sen, että kun jotakin muuttuu tässä meidän ajattelussa, niin se voidaan mitata ja se näkyy jopa siinä datan muutoksessa. Eli se vaikuttaa tavallaan meidän fyysiseen maailmaan myös, ne meidän ajatukset ja tunteet. Ja ihan yksinkertaisempia tavallaan vielä tavallaan meidän omassa elämässä, jos me ajatellaan sitä meidän hyvinvointia, niin missä ne näkyy. Esimerkiksi oli sellainen koe, missä oli 2 ryhmää. Toisessa oli sellaisia henkilöitä, jotka suhtautuivat aika optimistisesti siihen omaan paranemiseen. Ja toisessa ryhmässä oli pessimistisesti suhtautuvia. Ja näin altistettiin esimerkiksi flunssaviruksille tässä kokeessa. Ja ne, jotka olivat tässä optimistisessa ryhmässä, niin he sairastuivat tai sai tämän viruksen 50% pienemmällä todennäköisyydellä kuin ne, jotka suhtautuivat pessimistisesti. Ja vastaavia kokeita on tehty esimerkiksi siitä meidän ajattelusta, että jos esimerkiksi ajatellaan, että pyydetään ideoimaan, niin ryhmä, jolle näytetään tavallaan semmoisia positiivisia kuvia verrattuna niihin, joille näytetään vähän negatiivisempia, niin positiivinen ryhmä pystyy ideoimaan ja luomaan paljon enemmän ideoita ja semmoisia ideoita, jotka käsittää laajempaa joukkoa, kun taas sitten se ryhmä, joka on siinä toisessa negatiivisemmassa ryhmässä. Että näitä on valtavasti, ja vaikka kun näitä kerää yhteen, niin ne alkaa jotenkin näyttääkin, että siinä on paljon isommasta asiasta kyse. Ehkä olet näitä Masaru Emoton kuvia joskus nähnyt, tämmöisiä jääkidekuvia. Nämähän on oikeastaan yksi osoitus siitä, ja meidän pitäisikin tavallaan lähestyä ehkä tämmöisiä kokeita, tavallaan semmoisia tosi avoimin mielin ja tarkastella sitä, että mitä ne oikeastaan kertoo tästä meidän todellisuudesta. Ja Masaru Emoto tosiaan, hän sanoi näin, että positiiviset tunteet ja ajatukset saa aikaan kauniimpia ja säännöllisempiä jääkiteitä kuin sitten negatiiviset. Ja he teki tosiaan semmoisia kokeita, joissa vettä ensin, siihen kohdistettiin näitä positiivisia tunteita ja sitten ne kiteytettiin, ja oli tosiaan negatiivisia myös. Ja nämä kaikki kiteytettiin ja sitten nämä kuvat, mitä ne kuvattiin näistä jääkiteistä, ja sitten oli puolueeton ryhmä, joka sitten arvioi näitä kuvia. Ja kyllähän nämä kertoo tietenkin, kun niitä katsoo jo itsekin, niin näkee, että ne on aika erinäköisiä, niissä on erilaisia tavallaan semmoisia eroja nähtävissä. Mutta on oikeastaan aivan eri asia, kun näitä katsoo täältä, kuin että sen tekee itse. Ja mä itse olen kanssa aina sanonut tai miettinyt sitä, että pitää tehdä itse myös niitä kokeita ja lähteä tavallaan semmoisella tutkijan asenteella kaikkiin näihin ja katsoa, että mitä sieltä tulee esiin. Ja suosittelen esimerkiksi tekemään tähän Masaru Emoton kokeeseen pohjautuvan tämmöisen riisikokeen. Että se on aivan eri asia, kun joku kertoo siitä, kuin että sen tekee tosiaan itse. Ja siinä riisikokeessa on tosiaan, siinä on 3 eri purkkia, kaikki laitetaan keitettyä riisiä. Ja 1 purkki laitetaan sivuun jonnekin hyllyn reunalle kauas, että sitä ei tosiaan millään tavalla huomioida, se on kontrollipurkki. Ja sitten nämä 2 muuta, toiseen kohdistetaan positiivisia ajatuksia ja toiseen negatiivisia ajatuksia. Ja sitten voi seurata sitä useamman päivän ajan ja katsoa, että mitä tapahtuu näissä miten se kehittyy siitä. Mä oon itse asiassa 10 vuotta siitä, kun mun ensimmäinen kirja ilmestyi, niin olen kertonut näistä kokeista ja moni on tehnyt näitä kokeita ja aina ne on ollut samansuuntaisia, kun mä saan sitten palautetta siitä, että joku on kokeillut sen. Et tavallaan nämä kaikki kokeet on tietty aina yksittäisiä kokeita, mutta yhdessä kun niitä on paljon, niin ne kertoo jotakin tosi paljon merkittävämpää tästä meidän todellisuudesta ja mitä tapahtuu. Mutta suosittelen kokeilemaan. Ja Masaru Emoto on tehnyt muita kokeita myös ja tutkinut esimerkiksi sitä, että miten tämä vaikuttaa veteen ja tehnyt tämmöisiä Pivajärven hoitokoe oli esimerkiksi yksi esimerkki tämmöisestä. Mutta näissä tosiaan se vesikin on yksi tosi kiinnostava puoli, että meidän tavallaan pitää jotenkin, ja meistähän on tosi iso osa vettä myös 70%, niin ehkä siinäkin on joku avain siihen, että pitää jotenkin myös ymmärtää sitä vettä. No, mä sanoin itse, että tavallaan pitää mennä sen kokemuksen kautta tähän kaikkeen. Ja tämä ajatus, että me oikeastaan luodaan sitä todellisuutta sieltä
rakkaudesta, ei ekosta. Ja tämä pohjautuu oikeastaan siihen ajatukseen, että meidän pitää tavallaan mennä ehkä lähemmäksi sitä tietoisuuden tasoa kaikessa siinä, mitä me tehdään. Ja erilaiset menetelmät, ne voi olla apu siihen, että me päästään tavallaan lähemmäksi sitä tietoisuuden ja informaation tasoa. Ja tällä mä oikeastaan tarkoitan sitä, että kun me hiljennetään sitä meidän tietoista mieltä ja tavallaan irrottaudutaan siitä erillisyyden ehkä illuusiosta, niin tavallaan me annetaan meistä semmoinen energia virrata ja päästään kuuntelemaan sitä, mitä sieltä oikeastaan alkaa pohjimmiltaan tulla esiin. Ja olen itse kanssa tehnyt paljon tämmöisiä harjoituksia ja suosittelen tekemään ja mä neuvon tässä kanssa yhden, miten sitä voisi tehdä. Eli yksi ehkä semmoinen yksinkertaisempi, mitä voisi ajatella, että jos sä valitset jonkun oman unelman tai oman toiveen, joku intentio, tai lähetetään sille intentio sille meidän omalle unelmalle ja toiveelle. Ja se, että miten se tehdään, niin pohjimmiltaan se tarkoittaa, että me lähetetään se sieltä meidän sydämestä, rakkaudesta käsin se toive. Ja että voidaksemme luoda sitä todellisuutta, niin meidän pitää päästää irti siitä erillisyyden, ehkä siitä harhasta ja mennä yhä enemmän sinne ykseyden tasolle ja kuunnella kanssa sitä, mikä tavallaan meissä, jos joku pistää vastaan, niin sitä pitää kuunnella, että mikä se oikeastaan on, että irrottautua siitä. Ja kaikki oikeastaan se, että mennään tavallaan sen positiivisuuden kautta tähän lähestymiseen. Ja sitten ehkä katsotaan, mitä sieltä lähtee tapahtumaan, miten se lähtee viemään eteenpäin. Että se tavallaan unelma on ehkä se, mitä kohti mennään, mutta kun me lähetetään se meidän intentio sitä kohti, niin sit voi lähteä seuraamaan, mitä sieltä tulee. Tämä oikeastaan kaikki, se ei liity ainoastaan tietenkään hyvinvointiin, vaan kaikkeen oikeastaan siihen, miten me luodaan tätä meidän maailmaa ja todellisuutta. Tämä ajatus on oikeastaan pohjimmiltaan tässä, että se maailma, jossa me eletään tänään, niin se oikeastaan kuviteltiin jo eilen. Ja nyt kun me lähdetään viemään huomio eteenpäin tulevaan, niin se maailma, jossa me eletään huomenna, se kuvitellaan nyt. Eli tehdään tätä tulevaisuuden luomista sieltä meidän rakkaudesta ja sisimmästä käsin ja yhdessä. Kiitos teille kaikille.